Ihan no, mulla olisi jyvällä. Oota, mä tuun ylemmäs. Ja... Kumpi? Oota. Mä otan vähän vasemmalle. Mä otan tän. Otetaan vasemmalle, molemmat vaan sun vasemmalle. Joo, yes. N, Y, T, nyt! Downi, tappo, hyvä. Mikko? Vai hieno. Siis sorretaan nopee. Tässä. Yes. Se oli hyvä. Eli snukkelis menee tohon. Juuu. Se on. Näin ei ole luokkaan. Tää on ihan paska. Toinen on laiva. Siellä pääs. Täällä pääs. Yes. Pääs. Minä hypätän sisään. Mä tapoin sen kaverin. No siis, vai. Nice. Hyvä. Tässä on toinen. Vittu. Hyvä. Fire sale. Oi. Tos sieltä. Rinteessä on jengi. Rinteessä on jengi. Paha elodi. Toivottavasti ne ei tuu toisesta. Ei ne voi tulla toisesta. Downi. Mä hyppään perään. Tulee varmaan nade. Okei, 2-1. Kuolitko? Ei vielä. Ja kyllä tää äijä kuoli täällä. Tapatti itse tai jotain. Okei, okay. Mulla on UAV. No pistä. Mä tuun vähän lähemmäs joka, mä tuun. Joo. UAV. 1-1 requesting recon at this time. Okei, okay, mennään vastaan. Ostan selfi. Mä ostan pressi. En mä saanut mortari. Se on tuolla talon sisällä. Joo. Joo, tähtäili mua. Sanoin vähän, 30. Oli katolla. Joo, 30. voitto. No, otetaan itse saulan joku kautta, katsotaan mitä sieltä tulee. Joo. Tää. Ai sä oot, no niin joo, just niin. Äijä vittu apu yhden laukauksen siellä, yhden laukauksen. Kulutin sitä 5 minuuttia. Vitut, sä otit sen yhden laukauksen, joka pisti sen downia, ja sen sakkiin sä sait saatana killin siitä. Mut mieti, meillä on 10 killiä yhteensä. Ei sillä oo mitään. Mulla on 6 killiä ja puolet vähemmän damaa kuin sulla. Niin, mä otin tossa itsestäni ihan vitusti kipeä, meinasin kuolla ja uhrauduin joukkueesta. Kyllä. Selkee. Ni. Äijä kerää varjat, kun mä luukin damaa. Juu.